Tervetuloa uuden jakson pariin. Minä, Jani Hukkanen, vedän tän reeni, me reenataan selkää ja ojentaja. Ja itse asiassa tänään meillä mukana ekaa kertaa Legionin toinen jäsen, Gustav. Kerro vähän itsestäsi. No, terve sinne ruudun toiselle puolelle. Mä oon tosiaan Gustav Perttilä ja mä oon nyt Legionin tiimin jäsen. Ja mä tosiaan tuun Riihimäeltä myös ja pääosin vapaa-aika koostuu sitten kuntosalista, koulusta ja sitten työstä. Elikkä töissä mä oon Prismassa, siellä mä teen yleensä aamuvuoroja ja sitten nyt mä oon aloittamassa Riihimäen Laitisessa sitten järjestyksenvalvojana tässä tällä viikon loppuna itse asiassa ja koulua käy sitten Hyvinkäällä ja valmistuu sitten tässä ensi vuoden alussa. Tosiaan treenitaustaa mulla on ihan uinnista ja koripallosta ja sählystä ja jalkapallostakin. Ja tosiaan päädyin sitten tähän kuntosaliin veljesten kautta ja myös kaikkien urheiluvammojen kautta myös. Ikään kuin kaikki on johdattanut tähän pisteeseen. Ja treenannut tosiaan suunnilleen 3 vuotta ja ihan tavoitteellista treeniä on ollut takana sitten vuoden verran. Tällainen pieni briefi musta. Mä nyt oon ottanut taustatietoa sen verran, että sun valmentaja Samsa Kataja, niin joo. Mitä kautta sä löysit hänet ja miksi sä otit häneen yhteyttä? Meidän tällainen yhteinen matka alkoi siitä, koska siitä kun tää Samsa laitti sen IG-tarinaan, että on ottamassa yhden tavoitteellisen treenajan valmennuksensa ja mä sitten laitoin hänelle slaidasin sen DM-viesteihin ja laitoin sille viesti, että on tosi kiinnostunut ja on tehnyt tätä hommaa jonkin aikaa yksikseen ja nyt tarvisin apua. Olin tosiaan ollut 2 kuukautta Espanjassa au pairina ja sitten sen aikana kunto oli mennyt tosi alamäkeen, koska siellä nyt syöminen oli sitä sun tätä ja sitten kun tulin takaisin Suomeen, niin oli vähän eksyksissä ja tarvitsin sitten opastusta, niin asiat sitten lähti etenee ja nyt ollaan nyt vuosi eteenpäin, niin asiat on siinä mallissa, että nyt on kisasuunnitelmat lyöty lukkoon ensi vuodelle tuohon CBB:hen ja joo, tällaista. No niin, nice. Sellaistaan tosissaan reenataan tänään selkää ojentajia, mikä on itse asiassa mun lempireeni. Ja meillä oli, ainakin mulla, oli jo muutama liike tuossa valmiina. Niin mennäänkö lämmittelee ja katsomaan? Juu. No niin. Kyllä lähdetään. Nice. Mitä me ekan liike tehdään? Otetaan tässä samalla lämpö. Tuettu T-kulmasoutu. Ja tehdään tää suht isolla toistomäärillä 3 tai 4 kertaa 15 vähän fiiliksen mukaan ja tehdään tää venyttäen. Mutta tietenkin sen jälkeen kun on lämmitetty, kun saadaan lämpimäksi se lihas, niin sitä on turvallista myös lähteä venyttää. Ja mitä täällä venytyksellä haetaan, on se, että saadaan tila siihen lihakseen, että sinne saadaan ajettua lisää sitten myöhemmillä liikkeellä sitä verta. Ja myös sitä, että saadaan aiheutettu lisää mikrovaurio siihen lihakseen, eli suomeksi sanottuna domsit tulee olla vähän kovemmat seuraavana päivänä. Ja meillä on nyt 3-4 selkäliikettä keskiselälle, latseille. Siinä se aika lailla sitä alkaa ollakin, mutta miksi me tehdään tätä, niin hyödytkään erittäin paljon tästä liikkeestä. Itse asiassa tämä on uusi Legionin laite. Mä henkilökohtaisesti tykkään vähän hippata sen partnerin selkää tai sitä kohdelihasta, niin sekin saa sitten vähän parempaa tuntumaa siihen. Kyllä. Vaikka se ei liittyskään miten tähän reenaamiseen, niin se on ei mitenkään, se on kiva. Kummatkin hyötyy. Just näin.
tää tosissaan vaikeamman kautta, että tehdään aika negatiivista painotteisesti, että saadaan sitä venytystä siihen lihakseen. Joo. Tossa on saada sitä mikrovaurioa sit sinne aikaiseksi. On päästetty irti. Joo. Tässä ei tosiaan ei tarvitse paljon painoa käyttää. Ei. Toisaalta mäkin on heikko, niin senkin argumentin voisi sinne heittää. Joo, siis saa. Myös tässä on tärkeää, varsinkin ekoissa liikkeessä, ettei vedellä niitä liikkeet failureen asti. Tehdään suoria sarjoja ja sitten tehdään se yksi liike, yksi kaksi sarjaa. Että siinä tehdään sitten sitä erikoistekniikkaa, kun liian monta näkee se, että ne, tiedätkö, ne vetää jokaisen liikkeen erikoistekniikkana, että on joku pudotus, on joku feilure, on joku pakko toista. Kun eihän sitä ja varsinkin aloittelijoilla, treenaajilla se on se, että ne ei tarvisi niin sitä erikoistekniikkaa niin paljon, tai varsinkin jokaisessa liikkeessä, koska ne pääsee jo tosi pitkälle, sillä on perustekemisellä suoria sarjoja kuitenkin. Mä ymmärrän siinä vaiheessa, kun se lihaksen kasvu hidastuu, pysähtyy tai siinä halutaan jotain uutta ärsykettä. Mutta sekin vaatii sen useamman treenivuoden jo alle. Just näin. Tässä liikkeessä pitää muistaa myös hengittää, koska jos on vähän huono aerobinen kunto, niin kun tuohon lätkäsee vatsansa kiinni ja sitä alkaa lähteä venyttämään, niin saattaa tavallaan hapella se. Kyllä. Tehdään ihan perinteisesti kummallakin kädellä, vaan viedään toi toinen pakara tosta selkeästi yli. Ja otetaan tästä kahvasta kiinni. Mikä tossa nyt idea, ettei vaan vedetä sitä tonne, koska tähän ottaa nyt niinku tähän latsiin suoraan, kun vedetään tonne noin. Vaan vedetään se sillä tavalla, että vedetään ja nostetaan sitä pakaraa samaan aikaan tuolta näin. Eli puristetaan sitä kylkeä kasaan tonne. Ja sen aktivoituu myös tää latsin alempi osa täällä näin. Eli aktivoidaan koko tää alue, eikä vaan tätä yläosaa tässä näin. Eli jätään vielä, eli tullaan tähän näin. Iskitään se hyvä asento tohon noin ja iskitään se pakara tosta yli. Otetaan tästä hyvältä korkeudelta. Mielellään vaikka vähän alempaa. Ja lähdetään vetää selällä ja nostaa sitä pakaraa samaan aikaan. Ja viedään se vähän tonne yli, mut puristetaan silti. Kuvitellaan, että kaadutaan vähän tonne päin. Ja palataan takaisin. Ja taas. Tuntuu kyllä tosi hyvältä. En oo aikaisemmin tulla tehnytkään tollaseen erikoistekniikalla. Arvaa kenet mä opin. Valmentajaksi.
Ei. Meidän tuolla tiskin takana on sellainen herrasmies kuin Jesse Martikainen. Hän opetti mulle tänään. Häneltäkin saa vinkkejä kysyttäessä. Itse mestarilta. Kyllä, itse mestari. Kyllä. Legionin oma mestari. Mutta joo, tosissaan. Lähdetään nostelemaan painoa, otetaan kypät sit toiset. Ja tässä ei tosissaan myöskään tarvitse paljon, koska tää keskittyy siihen supistavaan liikkeeseen. Eikä, et sit kun tehdään seuraavaksi tuon ylätalle, niin siihen voi laittaa vähän roskillistimman rautaa. Ja tätä ei tosissaan tarvitse viedä tänne asti. Kyllä. Ei todellakaan, koska tuossa aikaisemmassa liikkeessä me venytettiin jo. Mut tässä on pääasia, että tässä mä oon nyt ihan rentona. Nyt mä jännitän selkää. Ja tässä mut jännittyy parhaiten latsi. Eli ei viedä tätä pidemmälle sitä. Et se on tosta. Tohon. Koska mä tunnen, että tosta kun mä menen eteenpäin. Ja se latsin se jännitys lähtee. Pidetään kuitenkin se jännitys ihan koko ajan. Siinä latsi. Tällä tavalla meillähän on jo lämmitelty selkä, mutta että me saadaan aktivoitua, löydetään se kohdelihas, mitä me tässä haetaan, eli juuri tää latsin alaosa. Tässä liikkeessä tulee kuitenkin tosi helposti, mikä musta tuntuu, että monella on ongelma, varsinkin näissä laitteissa. Et jengi helposti tekee käsillä. Niin tekee. Et tossa, miks mä heilun tolla tavalla niin kuin näin. Et se olisi sitä, kun mä teen sen vaan niin sillä latsilla. Et se, että mä en pysy niin kuin voi olla tässä asennossa, jos mä teen selällä. Niin. Koska jos mä teen vaan näin, mä tiedän, että mä teen sen vaan hauiksella ja takaolkapäällä. Tää versus tää. Hyvä. Tässä mä teen vallat sille. Nyt kun me ollaan tehty kaksi tollaista vähän supistavampaa liikettä rauhallisella temmolla, niin tässä nyt voitaisiin laittaa vähän enemmän painoa. Ja sitten ei tietenkään viskata sitä ylös alas, mutta aktivoidaan ne nopeat lihassolut sieltä. Mm. Saadaan ne viimeiset voimarippeet, mitä meillä on jäljellä, niin käytetty. Mutta lähdetään tässäkin ihan periaatteessa lämmittelypainosta sellaiset, että se saadaan tuntumaan siihen liikkeeseen. Ei heti viskata sitä 70 siihen. Tai siis 130. Siis 130. Niin. Sitä mä tarkoitin. Tässä pitää se mielessä, että vaikka vetääkin vähän nopeammin tämän liikkeen, niin tosiaan se, että pitää sen jännitteen koko ajan selässä. Eli ei päästä sitä jännitettä pois siitä, vaan kukaan pitää sen jännittyä. Ja, eli käytännössä niin laskekaa se rauhallisesti, älkää pudottako sitä painoa, koska jos te vaan pudotatte sen painon, niin tehdään vaan, no, eihän siinä selaaktivoinnin kanssa ole mitään niin kuin yhteyttä sen kanssa, jos se vaan vetää ja pudottaa, niin siinähän se aktivointiaikakin pienenee ihan huomattavasti, kun perus se, että vaikka vedetään vauhdilla, kun se lasketaan hallitusti alas, niin siinähän se time under tension pitenee, mikä taas parantaa sitä
sitä. Sitä, just niin. Meillä on noitettu alku. Ja kun tätä vaan tekee, niin se tuntuu, että menee ihan suoraan niinpä, selälle. Suoraan. Tiedätkö, että se ei tuu sitä kuin yleensä tavanomainen, mikä siis on myös tosi toimiva. Että yleensä tehdään ne raskaat ekan, sitten noin. Joo. Niin helposti. Mä oon mennyt sillä tavalla. Niin siis niin mäkin. Että yleensä musta tuntuu, että aloittelija varsinkin, että kun aloittelijat hän ei tietenkään lämmittele sitä lihasta ikinä. Näin. Ei se vaan niin tota, että aletaan vaan tekemään raskailla helposti. Se tehdään niin kuin vaan kaikilla tämän selkäalueen lihaksilla. No, hauska. Hauisi on aina kummassa. Että se vaan tehdään. Niin. Mut sitten taas kun me ollaan tehty nämä aktivoivat liikkeet jo alle, se lihas on lämmin. Se on ihan sama oikeastaan mitä me tehdään, niin se selkä aktivoituu sieltä niin juuri pelkästään. Auttaa mua. Just puhuttiin, että yli auttaa. Selvä, äijä lähti kävelee. No niin, sitten mennään. Hyvä. Tätä se tiimityö on parhaimmillaan. Sille tehdään näin. Selvä. Lähtää painelle. Tee mitään. Joo. Se oli selkäliike. Anteeksi, viimeinen selkäliike. Mm. Nyt tehdään ne muutamat superit ojentajia. Ja se on sitten niinku done. Done. Ojentaja. Supersarjan tähän kaverin kanto. Kaksi viikkoa kisoista, kuinka voi lihoa niin paljon? Okei, eihän tähän nyt. Eihän tää enää sellainen, kyllähän tää. No yllättävän hyvin vielä menee. Tiedätkö, kun kaksi päivää kisoista sellainen nestepöhö, että yritin jännittää vatsalihaksi, niin niitä ei näkynyt ollenkaan. Mä pelkäsin, että se niin kondissa on siinä. Mut siis suhteessa siihen, että mun paino on kuitenkin tullut lisää. Mä olin 75,5 suunnilleen kisapäivänä kisapaino. Ja nyt on noin 78,5. Ja mitä se on 3 kiloa lisää, niin kyllä huomaa, että minne se on mennyt. Et lihaksiahan se niinku pääasiassa mennyt. Mähän oon nyt 3. viikkoa kai nyt dietillä. Vedetään sellanen pieni välidietti tähän kohtaan. Et nyt mulla painoa 90,4 oli tänä aamulla. Et tota, tähdetään varmaan siihen johonkin 82 saa nähdä, että mihinkä se tippuu. Viime kerralla se oli 80 kiloa tarkalleen. Niin toivottavasti vähän tarttunut lihasta sen jälkeen. Tota. Ja se on muuten hauska huomata, että moni kelle mä oon sanonut, kun mäkin painoin siinä yhdessä vaiheessa joku, no totta kai, tietyllä puolella, kun mulla putosi noin 15 kiloa paino. Mm. Niin kun mä painoin 85, niin mulla näkyy just silleen vatsalihaksi. Mä oon silleen, että joo, tästä pitäisi vielä sulle 10 pudottaa. Jengi on silleen, mistä? Joo. You know nothing. Et, niin. Et tässä näin taas nähdään, että sunkin pitäisi pudottaa. Joo. Suunnilleen 10 kiloa. Niin. Sitten jengi voi olla silleen, että se on tosi hyvä kondikset. Niin. Mutta se pitää olla niinku
eräs perhomuho Raineri tässä sano leimuviran kanssa sanoi, että jos sä näytät livenä hyvällä. Se on ihan eri asia. Eri asia, mutta jos sä näytät oksettavat livenä, niin sä näytät hyvän lavalla. Sillähän se menee, tiedätkö, että sulla näkyy ihan suonilla vatsa ja sä vaan vedät näin, niin sieltä tulee ne kyljet esille. Mulla, mullahan on vatsaläkset on karoksissa, että se on hirveästi ylimääräistä. Toisin kuin sulla sitten. Tulee pyykkilauta. Miten taas fysiikka voi olla erilainen, että kuinka sulla on tää tosi leveä. Se menee tosi leveellä. Mulla taas ei läheskään mene noin paljon. Mut sitten taas otetaanpa... Pitää silti levy ihan pitusti. Katsotaan takaapäin. No tässä nyt ei pysty suoraan sanoa mitä eroa. Niin, niin mä en muutenkaan saa levittää tuota selkää, niin se on vaan... Niin. Siinä. Kyllä vielä toi vakuumi. Joo. Mä en tiedä, pitäis tehdä suhteellista. Ja vedetään siitä vielä toi... Kutistus? Joo. Okei. Okay. Oh. Kasvot varmaan näytti tosi hyvältä. Mitä tää rankepaa kun tuo reeni? Oli. Jees. No nyt tää mennään pöhiseen. Kans mennään saunaan? Mennään. Mitä ei tarvii kuvaa? Ei. Vai? Ei. Niin tosissaan minä ja Gustavi, niin aletaan tekemään tässä lähiaikoina Legionille jonkin sortin podcastia. Tai siis jonkin sortin, siis liittyy treeniin, ravintoon ja kaikkea siltä väliltä. Ja tarkoituksena olisi tosissaan puhua, niin mä sanoin, treenistä, ravinnosta ja ottaa jopa väliin vieraita. Ihan niinku sellaisia, jotka on kisannut, kisaa, on pärjännyt ja voi olla vielä jonkin tason ammattilaisiakin. Mitä? Esimerkiksi valmentajaa, vastaavaa tällaista näin. Mutta mehän voitais aloittaa tää sellaisella, että musta mikä, niin jos puhutaan fysiikoista, että miksi me käydään salilla, niin mikä on, millainen on sun ihan fysiikka? Mun ihanne fysiikka. Niin siis niinku jos sä ajattelet ittees. Joo. Tai jaetaan sillä tavalla, että millainen olisi sun ihanne fysiikka ja millainen sä haluaisit olla, vai onko se niinku sama asia? No ihanne fysiikka, jos mä nyt otan jonkun vertauskuvan jostakin ihmisestä, niin varmaan nyt olisi tällainen Chris Bumster, mikä oli tämän vuoden olympiavoittaja, niin sen fysiikka silleen miellyttää mun silmää. Mutta sit varmaan joskus joltain... Diggaa tosi paljon 90-luvun tyyppisistä kehonrakentajista, mitä silloin oli ennen. Tyyli joku tällainen Lee Priest. Silläkin oli tosi sellainen hyvännäköinen fysiikka omaan silmään, mutta... Ne onkin vähän isompia jätkiä jo, mutta... Siis sellainen esteettinen fysiikka, sitä mä tavoittelin kuitenkin. Millainen on sun mielestä esteettinen fysiikka? Että onko se mitä mäkin niin kuin mietin, että kapea vyötärö, joo, leveä paksu selkä, joo, isot olkapäät. Joo, ja leveät hartiat. Ja joo, just näin. Kapea vyötärö ja sitten isot jalat joku päivä. Ja iso rinta tietenkin. Niin. Sellainen symmetrinen. Joo, kyllä. Joo. Mitä mieltä sä oot sitten, että tuo on sun ihanne fysiikka, niin tämän hetken niin kehonrakennusskenestä muutenkin, mä puhun vaan niin kuin Suomen mittakaavassa, vaan just se, että on vähän leveät keskivartaloa ja näin, niin kuvitteliko, että se on kuitenkin ihan eri genreä vai mitä? No siis, jos puhutaan nyt näistä raskausvatsoista, tällaisista bubble-kaitajista, niin kyllä mä oon sen huomannut, että ne on vähän nyt ehkä jäämässä sivuun, että nykyäänkin toi tuomaristo tuolla olympiassa hakee vähän esteettisempää tällaista vartaloa, niin sekin, että jos on sellainen raskausvatsa, niin se vie tosi paljon huomioon siitä kaikesta muusta kropasta, että
se oikeastaan sivuuttaa ne muut osat ja sitten vähän keskittyy ainoastaan siihen negatiiviseen, niin se on niinku aika iso osa tässä esteettisessä. Kyllä. Vartalossa. Ja mitä sä kuvittelet, että no pahaa se on ikinä sano, että mihin on tulee olla potentiaali, koska sitähän ei voi tietää ennen kuin on lähellä tai on saavuttanut sen oman potentiaalinsa. Tai on menemässä kohti sitä. Mutta missä sä näet, että mitkä on sun osalla ne sun vahvuudet ja heikkoudet ja mitä sä ajattelit tehdä niin? No, vähän vaikea nää omia vahvuuksia silleen sanoa, mutta no ei ehkä parempi, niin, että me puhutaan toistemme heikkouksista ja vahvuuksista. No mä tiedän helpottaako se ainakaan. No ainakin, niin, no ainakin vahvuuksista silleen. Okei, okay, no. Tai mun mielestä, niin, mun mielestä järkevää sen, niin kuin hyvän palautteeseen kuuluu kuitenkin kritiikki. Että liian usein, kun mä kysyn ihmisiltä, että miltä mun fysiikka näyttää, niin sieltä tulee vastaus, että ihan jees, tai hyvä. Eihän se anna mitään loppupeleissä, että jos sä oikeesti haluat kehittyä, niin sä haluat, ainakin mua kiinnostaa kaikista ennen se paskapalaute, tiedätkö, sille on sulle pohkeita. Sitten jos mä kuulen sen tarpeeksi monelta ihmisiltä, niin sitten mä oon silleen, että mulla ei pohkeita. Niin mulla ei pohkeita, mun pitää oikeesti alkaa niin miettiä niitä. Mutta jos versus joku vaan aina sanoo, että mulla on hyvät hauikset, aina vaan sitä, että hyvät hauikset, hyvät hauikset, niin eihän mä näe mitään muuta kuin ne hyvät hauikset sitten siinä kuitenkaan. Että sullakin, mitä mä oon sua kattonut, niin sullahan on niin kuin hyvät olkapäät. Käsihän voisi saada tietenkin aina enemmän, mutta siis olkapäät, niin kun ainakin esimerkiksi mullahan on tosi paskat. Siis sen mä tiedän. Ei se, varsinkin takaolkapää on niin kuin ihan alikehittynyt. Käsi voisi saada lisää ja sullahan on niin kuin älyttömän niin kuin leveä selkä. Ja se on niin kuin, ja siihen yhdistetty kapea vyötärö. Sullakaan on hirveen, vaikka sä oot tosi pitkä, niin se yläkroppa ei näytä pitkälle. Musta tuntuu, että se ei ole kuitenkaan hirveen pitkä, kun siihen tulee iso kontrasti. Sitten taas kun sulla on tosi pitkät jalat, niin jos varsinkin miettii CBBtä, niin sehän tulee olemaan sun niin kuin isoin kehityskohde tulee ja heikkous. Että kun on kuitenkin tosi pitkä sääri, vaikka siellä olisi lihaa, niin se helposti näyttää hoikalta. Joo, just näin, että saa sen kontrasti, että ne helposti näyttää hoikalta, vaikka ne olisi niin isot. Se on se illuusio, mikä siinä merkitsee. Sepä se. Et poseerauksessahan näitä pystyy tosi paljon vaikuttaa, että kuinka paljon ne jalat koulussa ja kaikki vastaavaa. Mut mitäs mulla? Mitäs sulla? Mitäs mulla? No, kuten sä äsken tuossa itsekin annoit vähän palautetta itsellesi jo, niin kyllä ne takaolkapäät sille on varmaan se heikkous sitten. No, sä oot nyt Men's Physique-sarjassa kilpailet, niin jaloilla ei silleen ole merkitystä siinä, mutta no, jalathan sulla on silleen tasapainossa yläkroppaan kuitenkin. Sims cool. Niin. En tiedä, oliko tämä viesti jollekin tietylle henkilölle, mutta joo, no. Siis kehityskohteita. Varmaan selän leveyttä vois kyllä saada enemmän. Sitten tulisi enemmän sitä justiinsa sellaista leveämpää fysiikkaa sitten siinä, että erottuu paremmin sitten. Kuitenkin se kyllä genetiikasta myöskin kiinni, että just että sullahan levii tosi kauniisti se selkä, tai siis sillä tavalla, että se on tosi leveä. Et, no se liittyy se perseereikä, mutta se, että mulla selvästi kerää helpommin sitä syvyyttä. Joo. Siihen kuin leveyttä. Joo. Kuitenkin, että kun mäkin vedän ne tuplahaukat, niin ne ei tuu sieltä sille palloiksi, mutta sitten kun vetää leveän selän, niin sieltä tulee sitä 3D-efektiä kuitenkin. Joo. Kyllä. Mut tällaisia niin kuin makusteluja me nyt tehtiin tässä näin. Ja jos kiinnostaa tosissaan kuunnella meidän jutusteluja tulevissa podcasteissa, niin hei, laita seurantaa. Ja tosiaan on myös nykyään perustettu Legion Sponsored Athlete Instagram-tili, niin menkää sitten se laittamaan seuraukseen myös. Kyllä, siellä on sitten aktiivisemmin päivitetään meidän kuulumisia muiden urheilijoiden kuulumisia, terveisiä, reenejä, jne, mitkä millään tavalla liittyy meihin. Joo. Tää videon lisätiedoista löydätte kaiken. Yes. Boom. Check it out.